Täältä näkee hyvin. Silmät meni ihan nopeasti. Yes. Toi itse muualle ja sitten silmänkulmasta silleen vilkuilee. Niin. Täällä olisi sun iso peili nyt, niin sen näkisi niin, se katsomalla eteen, koska sitten... No niin. Kun se pääsee nyt ponnistamaan niin kaukaa, mutta kun sen on nyt tultava lähemmäs, niin vilkuu oikeasti. Lähtee sen ylöspäin. No niin. Nyt se katsoo sua. Eli se, sillä on hirveän hyvä coveri siellä takana, mutta se on vähän laiska tekijä, että ei vielä huolta. Katsotaan. Tää on jo aika ilkeä. 6-5 tasaukseli. Lyhytetään, jos ei yhtään kauppia. Sieltä me saat